Petter Raapponen kautta laidasta ylitse. Ja ole siitä kulma vaparilla liikkeelle. Kainulainen lähellä pistää jo sitä ensimmäistä pistettä ja sieltähän se tulee sitten. Kainulaisen kutipseen menee rimoista ulos ja sitten Markus Salmi ottaa siitä irtopallon ja pistää sen ohi Pasi Järvisen ja 15 sekuntia ja 0-1. Aika katastrofi startti kotijoukkueelle kyllä. En tiedä mitä Salmi noin vapaana on siinä. Silvoselle sieltä Seppälä ja sieltä haetaan ja on komea sommitelma sieltä. Perttu Järvinen pääsee laittaa kauden toisen maalinsa. Juuri kun pääsin sanomasta, että hyvin on pysynyt homma hanskassa, niin sitä puhkattiin aika tyylikkäästi. Puolustaja Järvinen pääsee siitä nautiskelemaan. Myöskin tuo Julius Salokankaan melko tuima kuti on kyllä sellainen, mitä on, millä on ylivoimalla käyttöä. Ei muistaakseni aikaisemmilla kausilla hirveästi ole ylivoimaa pelannut. Ei ole, mutta on kyllä. Ai, sieltä laittaa. Juurikin Aatu Harmaala, josta vähän kehuttiin juonikkaana ylivoiman pelaajana, laittaa laskin kavennusmaalin yhteen kahteen ja ylivoima toimittaa. Lindfors. Alakertaa Mustonen, Kainulainen laukoo ja se onkin sitten tuttuhan justus Kainulaista. Nää on näitä, mitä ei ihminen ota kiinni. Joo, kyllä se vähän sitä osastoa on, että tavallaan ei tuossa Oilers mitään ihmeitä tee pallo, se on ihan hyvä tempo, edelleen se kiertää tuon ulkokehällä ja noin sitten jos tuohon ei reittä saa väliin, niin eipä tuollaiset oikein Järvinenkään maalissa minkään mahdaa. Silvonen päädyssä vääntää maksimaista vastaan. Oilersille pallo jää. Sieltä tulee sitten nopea toinen takaiskumaali. Ja Perttu Järvinen sieltä laittaa pakki sitten jo toista maaliaan tähän iltaan. Levittää Rantalalle. Palvaila Karkulovski. Ja sieltä Einiölle tarjoillaan ja sieltä komea. Komea laukaa suoraan syötöstä Niko Einiöltä ja aika vapaasti pääsee sieltä laittamaan. Aika auki jäänyt Einiö. Oli hieno maali, oli varmaan ensimmäisiä kertoja. Rummuttamaan ensimmäistä kavennusta. Einiö keskelle ja sinnehän se osuu. Sitä ei kauaa tarvi hieroa ja jälleen on. Maalin peli meillä käsillä. Einiö pääsee kiskaisemaan sieltä keskisektorista. No, hieno maali. Tätähän tämä meidän peli nyt vielä vaatii. Ja nyt äsken puhuttiin siitä superkirista aikoinaan. Lindfors maalin takana. Iiskola. Salmi ja Salmi laittaa 3-5. Ei ne nämä kaverit loputtomasti kyllä tuhnuina noita laukauksia laita. Ei, on laadukas. Jossain kohtaa rupeaa osumaan. Laadukas viimeistely ehdottomasti. Harmillinen tietysti Lappin kannalta. Hieno maali. Vähän ehkä tätä meidän pelin loppukliimaksi. Ja sitten lähtee Järvinen maalintaan. Julius Salokangas. Salokangas vastaa Pekari. Salokangas saa pidettyä pallon itsellään. Sitten Sulander hakee Karkulovskia ja sieltä heittää tyhjiin. Justus Kainulainen ja se on nyt se piste numero 400 runkosarjassa. Suutari hyökkäyskulmasta vielä. Palloa liikkeelle, Einiö. Raapponalle. Ja sinne uppoaa vielä. Vielä lohtumaalia. Julius Salokangas tirvaisee sieltä alakerrasta. 4-6, kahden maalin ero vielä. 14 sekuntia aikaa. Joo, hyvin nopeasti pyörähtää varsin simppelisti Salokankaalle viivaa. Ja hänellä on laadukas laukaus, niin kuin tässä puhuttiin. Päätössummeri soi tämän ottelun osalta ja 4-6 loppulukemin hakee Oilers pisteet. Täydet kolme pistettä suurhallilta.